Joo. No niin on. Niitä on 2 taloa ja kummassakin komiat linnut. Mä otan vähän tuosta vasemmanpuoleisen kuvan ja tästä Pansio urheilukentän ylitse. Niin. On ihan hyvä. Ja sitten mä käydään toisen talon. Ota pelaajista. Se on ihan kunnollinen. Ja joo. Vähän zoomaan pienemmäksi takas. Oi. Tää on tää Pansio tässä. Nää on ihan uusia. Ihan lähiaikoina tupsahtaneet tässä syyskuun alussa tänne Pansio kerrostaloihin. On täällä aktiviteettiakin. Nuoriso, jossa pelailee tuolla. Joo, ei tää nyt ihan kuva. Aurinko paistaa, niin mikäs tässä. Käännetään takas noihin taloihin ja joo, siellä on jotain linnunkuvia värikkäästi maalattuina. Kyllä tää on hienoa taidetta nämä muraalit.